la música de Harry Fry. Soundcheck. Ja sitten tota vedetään 10 minuutin keikkaa ja sitten vittu vedetään ihan täyt loppuun. Hirveetä haastoa. Täällä tulee tiiäksä 10 minuutin loopi tiiäksä playbackinä tuolta ja sitten ruvetaan ryhpää ja panee. Onko näin? Oh. On näin. Se oli se keikko siinä sitten, että hyvin meni, että lähdetään tuonne Tampereen. Tämä oli hyvä keikko, että hyvällä mielellä lähtee kotiin. Ei ole messä silloin mene syöpari taloon, mut ei väni, mä kentis money sun. Ja pöstit kautta tutti suussa vieressä, tuoden mieleen Pasilan. Pinkin ring platinaa, vitu nättiin, onko pahin loppu. Baarissa joku kaksi minuuttia, kallarikavereita on alkuviina puhutaan. Tuoksi on baarikuolta jokin. Tää siis ison maailman malliin, siis niinku 104 väkkäriä. Täällä on hieronnat ja kuule kaikki, tieksä, että kylpy on me tuolla ja kaikki on niinku, että... Jos on tullut kotoa majoria, niin mistä vitu näyttää? Official Bang of Pistols, tiiäksä, keikka tässä meni vitun loistavasti, koska tietenkin tota kaikattu nyt äijää. Et ei mitään, tässä ruvetaan tiiäksä, pelikanssien kanssa juomaan, tiiäksä, ja kaikki meni hyvin. Ei muuta kuin Lahti, jos tykkäätte, niin tota, ei muuta kuin hirveätä huutoa, vaan että mä yhden takaisin, tiiäksä, niin kyllä mä en tullut.